No niin, se on Jon Vlogs. Täällä taas tervetuloa uuteen videon pariin. Ja nyt katsotaan, mitä Teana on sanonut herra Wiltsulle hänen kiusaamiin videostaan. Noin videosta. Noin jotain muuta vastaavaa. Laitetaan toi veskaan, mä laitan ton Teanan alle. Joo, eiköhän mennä. Katso näiden kanavat ihan oikeesti. Tää on kaikki jotain vitu robla. Tää tyyppi on tehnyt vihakommenttivideo, missä lukee vihakommentteja, mitä se saa. Dude, hei oikeesti. Herra Wiltsu, poista kanavas. Mä en kannata kiusaamista, mut niinku mä en halua tämmöstä ihmistä YouTubessa. Tää on toinen juttu, mikä oikeesti ihmetyttää mua ihan sikana. Et jos sä oot YouTubet täällä 5500 tilaa ja sit sä mietit niinku, what? What? Oikeesti. Niipä, oikeesti. Ei sen varmaan osa ikinä lopettaa toi vittuilu tai pelleily tai mitä liene, mut joo. Mä oon saman mieltä ton Teatan kanssa, että en hyväksy kiusaamista. Se on tykkä telarkko kommentoi ja se on moikkaa. Tämä lumi valkoinen, kuin särkyneiden enkelten, kohta saat alkaa nyrkkiä vastaanottamaan. No katon nyt. Eihän tätä kestä tätä saatana mun.